Moikka! Tähän tehdään kukkiva kirjolohikeitto ja sen kanssa juusto, salvia, kolmioita. Aloitan siitä, että mulla on vesi täällä kiehumassa. Lisään joukkoon sit kuutioidut perunat. Mausteena vähän laakerin lehteä. Maustepippurit. Sitten lisätään vielä valkosipulin kynnet, parikynttä ja ihan pieneksi leikattu purjo. Nyt keitellään semmoinen 10 minuuttia, että saadaan peruna kypsäksi ja tämän jälkeen lisätään sitten muita aineksia. Nyt sitten laitetaan suurusta, eli mulla on täällä vähän vehnäjauhoja. Ja noin desi maitoa laitetaan tänne vehnäjauhojen joukkoon. Aika usein näitä keittoja suurustetaan. Mennään hyvin perinteinen saaristolais kalakeitto, niin siinä hyödynnetään samaa ideaa, eli se liemi on vähän paksumpaa. Desi meni tänne ja noin 4 desiä laitetaan sitten tänne keiton joukkoon. Ja nyt kun me lisätään tämä suurus tonne keiton joukkoon, niin katsotaan vaan, että siihen jää paakkuja, mutta huolellisesti kun sekoitatte haarukalla tai lusikalla, niin saadaan ihan nätisti tasainen rakenne. Lisätään maissit, parsakaalit. Sitten lisätään vielä kirjolohisuikaleet. Nyt annetaan keiton miedolla lämmöllä hautua. Ei kovin lujaa saa kiehua, että kalassa pysyy valkoiset hyvin sisällä. Ja sillä aikaa tehdään sitten salvia kolmioleipiä. Noin, leivät on valmiit. Kuuma, hyvä tämmönen moniviljaleipä. Nyt laitetaan tähän leipäviipaleen pinnalle salviatahnaa. Ja sitten laitetaan aamupala juustoa. Tämän jälkeen palat päällekkäin ja sitten leikataan veitsellä kolmioksi. Ja tähän pinnalle sitten vähän tomaattiviipaleita. Saadaan siitä kiva lisäke tuolle keitolle. Saadaan sitten keitto täältä vielä esille ja nopeasti, ennen kuin leivät jäähtyy, siinä on upean tuoksut lähtee tuosta salviasta. Tällaiset herkut tänään ja sitten huomenna jatketaan uusien herkkujen parissa. Moi moi!